siinä on. Herkkuu 551. Ja kankat päin ja me tehdään nyt tämmönen futisvideo. Vai mitä? Joo. Me vedellään vuorotellen 5-5. Joo. Ja Andre saa tulla hakemaan, tossa me ollaan täällä melkein joka päivä. Niin Andre saa tulla hakemaan niin tämmönen pallo. Ja se saa tulla hakemaan tän pallo täältä. Ainakin viikonloppuisin. Ja me kehitellään tämmönen juttu tähän. Että toivottavasti tää nyt näkyy taas niin hyvin. Et huhu. Jasu, tää tulee mun siihen. Joo, tää tulee Kerkun ja tää kuuluu ihan hyvin. Kumpi vetää eka? Mä. Okei. Mä oon hyvä potkii palloa sitä aika hyvä. Ja niin mä luulen. Kauempaa paljon. No kengän kohdalta. Kengän kohdalta. Eka maali. Ensimmäinen maali. Elikkä toka maali tulee tässä. Ehkä. Ai ei! Maali. Toinen maali jo. Ja 3 minuuttia jäljellä. 3 minuuttia jäljellä toka maali. Ei se kaatuu. Sori katsojat. Sori, se kaatui itsestään. Se on tässä paremmin noin. Noniin. Ai äkki! Ei! Ja tää on vielä sama ykköstä. Ei oo. Aha. Ei! Onks tää vieläkin lunta? Joo, noniin. Mene mene virkistymään. Mene. Mene virkistymään. Kauempaa. Okei. Se sanoi tosta kengästä. Ihan sama. Shop, shop, shop. Ai shop, ai shop. Shoppi, shoppaa. Shoppi, shoppi, shoppaa. Oh no! Mene korkeampi sillä. Ei, älä vedä. Ah! Woo! 3 hyvää torjuntaa. Ja se oli vielä kuka? Yksi veto! Jasu. Pikkari! Heitä! Otetaan nää mullat pois, tää voi syödä. Anna kato.
niin, nyt se vaihtuu silleen, että mä vedän ja toi menee maaliin. Saanko mä tässä toisen pallolla? Se lentää paremmin mulla. Tää on hirveä leija. Leija. Saanko? Joo. Okei. Okay. Elikkä Yritän torjuu. Andrei on... Sori! No. Me mennään nopea kastaa naamat. Ei. Mennä. Mä menen nopea. Me. Mun veli meni kastanaan, koska täällä on vielä lunta. Niin. Kastaa naamansa lumessa. Kastoja. Joo. Ihan jos alkaa se. Mutta ette nähnyt varmaan mun veli maalta vielä. Tai ette nähnyt. Ja ei oo tullut videoa vähän aikaa. Mä en oo jaksanut tehdä niin. Mä en oo jaksanut tehdä tai. Ja sit mä oon ollut kaikissa paikassa, niin nyt tulee mun Jerkkuun. Arvaa, että mä oon vielä elossa. En oo kuolla. Tässä jotain naama täällä. Hei. Ihana pilvi. Älä! Sulla on ihan luminen naama. Oikeesti, se oli meidän ainoa kasto väliin. Ainoa kasto. Ja nyt se alkaa. Noniin. Ja katkan, niin mä vedän. Noniin. Nyt se sai sitten. Noniin.
No niin. Kiitos katsot videon. Ja nähdään ensi kerralla. Ei, minä sanon. Ja Jere. Nähdään ensi kerralla. Moi moi.